No niin, oikein hyvää iltaa, rakas kuuntelija tai katsoja. Iltapuinnit. En ole tehnyt pitkä aikaa videoa tai podcast-jaksoa. Eli löytyy YouTubesta iltapuinnit ja Spotifysta iltapuinnit. Ja nyt ajattelin, että on aika tehdä comebacki. Mä hommasin just tämmösen Rodecaster Duo laitteen, johon saa sit kaksi mikkiä. Ostin tämmöistä pari Rode podmikkiä siihen, niin voi alkaa taas podcastailemaan, mutta tämä on myös hyvä näihin videoihin, kun tämä äänenlaatu on paljon parempi kuin mun edellisessä mikissä, joka ei ole ihan tätä varten. Tai ei ole niin hyvä tähän, kun tämä on niinku tämmöinen, onko tämä kondensoitu mikki vai mikä on, niin ottaa paremmin puhetta. Joo, niin, comeback. Tässä podcastissa ja varmaan muussakin. Kiva nähdä sua, kuka siellä onkaan. Ja voisin ottaa tähän tällaisen pikkuaiheen kuin somekauhu. Et mulla on monta vuotta ollut jo mun podcastamisen lopettamisen jälkeen, joka loppui olisiko noin 2021. Niin ollut vähän semmoinen kammo ihan missä tahansa someissa, niin kuin peruskuvapostaus tai videopostaus tai tekstipostaus. Niin käynyt vähän sellainen juttu, että kun on julkaissut, niin noin tunnin sisällä tulee vähän silleen hiki, vähän hävettää. Osittain voi vaikuttaa sen takia, koska on niin pitkä tauko, niin sit ihmiset ei oikein reagoi, kun ne ei välttämättä enää muista mua tai ei ole tottunut muhun. Ja sitten kun mä totuin kuitenkin aikaisemmin, silloin kun mä tein kaikkia videoita, niin vaikka TikTokissa saatoin saada 10 000, 100 000 näyttökertoja, LinkedInissä ehkä joku 10 000, no 10-20, siellä ei niin iso luku tullut, mutta sitten myös niinku tykkäyksiäkin paljon enemmän, niin jotenkin se, että kun pitkän tauon jälkeen alkaa somettaa taas ja näkee ne sanotaan vaikka LinkedIn näyttökerrat, että vaikka 200 nähnyt ja 0 tykkäystä, niin siinä vähän tulee sellainen, että ei helvetti, niin kuin, että miten sitä nyt menikään. Ja ollut vähän sellainen niin kuin huono itsetunto, huono itseluottamus jotenkin somettamiseen liittyen. Ja osittain tietenkin voi vaikuttaa sen takia, kun ehkä ei ole tullut tässä viime vuosien aikana niin hyviä tuloksia elämässä, niin vaikuttaa varmasti sekin. Mutta mä uskon, että on niinku tollanen. Ja itse asiassa korjaan, siis somekammo, ei somekauhu, mutta on se kyllä vähän kauheatakin voisi sanoa. Mutta joo, mä ajattelin nyt alkaa tekemään näitä videoita ja mä tos eilen vai pari päivää sitten testasinkin vähän live-striimiä ja mä en ollut ihan tyytyväinen, kun se ei niin hyvin toimi. Ja sit siinä on semmoinen vähän jännä fiilis, kun live-striimeihin ei oikein tuu jengiä. Tai siinä kestää varmaan vuosi ennen kuin ihmiset alkaa tulla katsojia. Olettaen, että sitä tekee aina samaan aikaan, vaikka tiistaisin kello 20. Että jos ei tee säännöllisesti, niin todella vaikeaa saada yleisöä. Ellei ole joku Twitch-striimaaja, joka striimaa joka päivä 13 tuntia, niin se on tietenkin sitten asia erikseen. Mutta joo, somekammo. Onko muut siihen mitään lisättävää? No ehkä sellainen, että niin kuin monessa eri kammossa tai pelossa, niin ei siitä pääse oikein niin kuin irti muuten kuin, että menee vaan sitä kohti ja tekee ja julkaisee rohkeasti ja tässä sitä ollaan. Mulla auttoi tosi paljon toi, että mä tein pari live-striimiä nopeasti. Niin siinä on sitten sekin, että ei mene aikaa siihen videon lataamiseen tai mihinkään editointeihin ja sellaista. Niin live-striimi on sinänsä tosi helppo aloitus, koska ei tarvitse kun painaa nappulaa, niin se menee automaattisesti sinne somealustaan. Mulla tässä tapauksessa YouTubeen. Joo, okei. Hyvä eka jakso pitkästä aikaa. Eli iltapuinnit, YouTube-kanava, iltapuinnit, Spotify, Apple. Mitä nyt noita onkaan? Onkohan mulla Podimossa? Luultavasti sinnekin menee, tai ainakin meni joskus. Sen kautta, kun mä käytin sellaista Anchor-nimistä softaa, mikä on nykyään vissiin Spotify Podcasters, niin mä en nyt tiedä, että mihin tää menee nyt nykyään. On niin monta vuotta taukoa. Mutta joo,
pidemmittä puheitta. Kiitos kun katsoit, kiitos kun kuuntelit. Ja ei muuta kuin seuraavaan videoon. Noniin, moro.